tytöiltä jännittää? Kyllä. No ei se mitään, antaa mennä. Alitajunta, olkaa hyvä. Joskus aika kiitää, joskus melkein pysähtyy. Ei aina tarvii tietää, mikä kenenkin on syy. Ei aikaa voi kuin tuhota, sysettä miettimään. Jää et mikä sulta enää kokematta jää. On arvokasta kaikki, mitä tahdot arvostaa. Ei kukaan toinen sun kysymyksiin voi oikein vastata. Eletään sisällä pään, muualla ollaan vaan. Ja katsotaan, mitä meille tarjotaan. Haaveita vaan tarvitaan, mitä muuta ei ihminen voi omistaa. Mikään muu ei oo varmaa, kaikki voi vain olla harhaa. Kaikki on niin turhaa, mikään ei oo pysyvää. Joskus vaatii työtä, että jaksaa hengittää. Miksi kaikki hyvä usein pahan alle jää? Ei kaikkea voi eikä tarvitse milloinkaan ymmärtää. Aina ei jaksa uskoa, mutta silti luotetaan. Niin kauan kun on elämää, voi aina toivoa. Eletään sisällä pään, muualla ollaan vaan. Ja katsotaan, mitä meille tarjotaan. Haaveita vaan tarvitaan, mitä muuta ei ihminen voi omistaa. Mikään muu ei oo varmaa, kaikki voi vain olla harhaa. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Voit päättää itse, mitä täältä haluat. Voit elää kaikki unelmat, jos haluat. Sitten todiste. Alitajunta tänään ensimmäistä kertaa livenä televisiossa. Tämä on se oikea nimi. Äänitteen nimi tulee tähän. Mä just bongasin, että tässä on väärin tässä niinku sivussa, että levyn nimi tulee tähän. Jännittikö teitä nyt hirveästi? No kyllähän se tietysti, mutta ei mitenkään liikaa onneksi kuitenkaan. Hyvä, että vähän jännittää aina. Joo, hyvin tottu tuohon tilanteeseen sitten kun pääsi tuohon. Ja yllättävän nopeasti menee aina ohi. Menee, joo. Alitajunta oli ennen kuin tämä päivä alkoi mulle aika outo ilmiö. Haluatteko te itse lyhyesti kertoa, että mikä tämä alitajunta on, jos ei puhuta ihan niin kuin alitajunnasta, vaan bändistä? No, me ollaan niinku Hämeenlinnasta. Ihan Jonen kanssa ollaan oltu kavereita ja sitten Johanna löydettiin tuolta vähän kauempaa. Ja mitä siinä ollaan soiteltu nyt vuoden verran ja hyvin näyttää menevän toivottavasti. Alitajunta, se kuulostaa heti niinku punk-bändiltä mun mielestä, kun kuulee sen nimen. Onko tämä oikein vai meneekö ihan pipariksi? No kyllähän sitä voi jotain punkkia siitä löytää, mutta ei se ole mikään itse tarkoitus tehdä nyt punkkia. Että tehdään semmoista musaa, mitä halutaan soittaa.
Mä tiedän, se on vihattava kysymys, kun kysytään, että haetteko te näitä biisejä jostain? Onko teillä sellaisia idoleja, mitä te haluaisitte niin kuin vähän sinne päin tehdä musiikkia, tai onko tämä ihan oikeeta teitä? Mä lykkään tätä mikrofonia sinne sun tänne. No väkisinkin tietysti tulee vaikutteita, jos kuulee jonkun hyvän jutun, mutta ei tietoisesti niin kuin mitään oteta mistään suoraan. Kun tuolla äsken nimittäin puhuin Hytösen kanssa, niin mun piti kysyä, että Ramones, mitä tarkoittaa sulle? Tukka on kuulemma niin Ramonesta, että... Ramones on kova. Onko? Onko se yksi suosikeista? Niin. Onko tukkatyyli sieltä haettu? On kyllä. Sitten, anteeksi, mun täytyy hetkeksi teidät jättää. Älkää, tää ei ole mitenkään, mä käännän selän vaan muuten vaan. Täällä, mä löydän, kattokaa mikä täällä, kuka täällä on? Onko tää hankalaa patsi, jos me ollaan täällä? Kato, tässä on Torvi. Terve. Alitajunta on vähän niinku sun siipien alla. No tällä hetkellä joo, näin on. Mistä sä tän löysit? No me löydettiin se, eli tuolla levyyhtiössä, niin eiköhän se ollut perinteisesti nauhan perusteella. Demonauhan perusteella, joka oli tonne meikäläisen pöydälle ilmaantunut ja mä sitten levyyhtiön rahakirstun päällä istuvalle Epe Heleniukselle sitä soitin, joka kävi melkein kurkusta kiinni, että tää on saatava. Demoihan tulee varmasti niin kuin monta kymmentä viikossa. Mikä tässä on erikoista alitajunnassa? En mä tiedä, no tommosia asioita on vähän vaikea analysoida, että mikä niin kuin, ei sieltä voi mitään irrallista asiaa irrottaa, että mikä niin kuin kiinnitti huomiota. Kokonaisuus se yleensä on. En mä niin kuin analysoi niitä koskaan. Et joku siinä vaan napsahtaa kohdalleen. Niin, mitäs turhaa selittää? Mehän kuultiin jo, että tämähän toimii. Kiitos. Vähän yllättäen tuli tää. Kiitos teillekin. Mukavaa, kun tulitte ja tuutte sitten uudestaan, kun on lisää kerrottavaa. Kiitos. Ollaan Jyrki. Te kävitte täällä viimeksi helmikuussa ja silloin oli suurempana toiveena se, että kun jonain päivänä saadaan levy pihalle, ensimmäinen pitkä soitto, niin silloin on se ilon päivä. Viime maanantaina teiltä nyt levy sitten ilmestyi. Joo. Toissa maanantaina. Oletteko te erittäin hyvillä mielillä? Kyllä. Ollaan Tosi hyvin tyytyväisiä. onnistui. Ja oli tarpeeksi aikaa tehdä sitä. Ja ei ollut mitään kiirettä niin kuin sillä EP:llä, joka oli aivan katastrofi, niin nyt saatiin paremmin aikaa tehdä ja tarkemmin tehtyä. Onko se EP se, minkä te esitte täälläkin myös toi? No joo, niin on se sama biisi on siinä EP:llä ja nyt tuossa pitkäsoitolla ja se on nyt vähän paremmin soitettu tuossa pitkäsoitolla. Eli ootteko te nyt tässä reilun puolen vuoden aikana erittäin paljon kehittynyt bändinä? No aika paljon kyllä ainakin omasta mielestä. Ja studiossa oli paljon varmempi olo silleen, ties mitä tekee enemmän ainakin kuin silloin. Oli jo käynyt siellä. Katsotteko te nyt kauhulla sitä helmikuussa Jyrkissä oloa? No ei itse asiassa, olihan se ihan hyvinhän se meni se biisi ja siis sillä että oli se ihan kiva kokemus. Samanlainen se biisi on vieläkin. Niin. Tältä levyltä löytyy sekä nyt sitten uudempia kappaleita että niitä vanhempia biisejä, mitä te olette pari vuotta sitten tehnyt. Ne on kuitenkin tänne mukaan valittu. Joo, piti saada vanhat biisit pois alta levytettyä, että ne on kuitenkin meidän mielestä jo niin hyviä biisejä, että levytetään nyt ne aluksi pois ja sitten ruvetaan tekemään uutta taas, kun ollaan näistä päästy eroon. On tossa vissiin kuitenkin ainakin puolet sit vähän uudempia, ettei niitä ihan ekoja. Niin. Mikä teidän mielestä niiden biisien suuri ero on? Mutta kun tietysti olette kehittynyt soitannollisesti, mutta miten tämä tämmöinen sanotuspuoli? Sä oot jo hirveästi, tai suurimman osan tänne levyn sanoista tehnyt. Miten sä oot kehittynyt sanottajana? No en mä tiedä kehittynyt, mutta ainakin tää tämmönen sisältö on vaihtunut sit näissä uudemmissa. On selkeästi. Ainakin itsestä tuntuu niin erilaisia sanotuksia, eri tyylillä sanottu asioita. Mitä sä tarkoitat sisällöllä? No vähän niin kuin silleen enemmän sisältöä yrittänyt saada silleen ujutettua sinne mukaan silleen niin kuin monitasoisempia sanotuksia. Onko tää Nelosraito tää väkivaltaa, niin onko tää sun nyt näitä uudempaa tuotosta vai onko tästä vähän vanhempaa? Se on päältä? ihan vanhimpia. Tää on ihan vanhimpia. Joo. Mäpäs luen täältä vähän näitä sanoja. Väkivaltaa, mikä saa ihannoimaan, huvin vuoksi toisia hakkaamaan. Elokuvaa ei se olekaan, jota viimeksi valmistetaan. Viihteeksi valmistetaan. Lukutaito, kiitos. Jokainen on joskus vihainen, mut koita asiasi selvittää, olematta toiselle ihmiselle vaarallinen. Onko tää ihan siis teidän jokapäiväistä elämää, mikä näkyy näissä biiseissä myös? No ehkä se on enemmän niitä ajatuksia, mitä siellä päässä pyörii. Et ei niinku ihan silleen suoraan elämästä, vaan niinku oman mielen kautta silleen tehty. Joskus aikoinaan. Niin.
Ne on niitä hyviä biisejä, kun ne on niitä rankempia. Niin niitä on keikalla parempi vetää, kun ne on paljon nopeita ja semmosia. Se on vähän sellaista punkahtavaa tavaraa se, just tuo väkivaltaa ja sit se pois. Sitä nopeata rähinää. Kuinka paljon te olette pystynyt keikkailemaan? Te olette kuitenkin vielä koulussa tänä päivänä. No yritetään sillä, että keikat on viikonloppuisin, ettei tarvitse viikolla keikkaa tehdä, että koulu yritetään suorittaa pois alta ja sitten vasta ruveta tekemään keikkahommia ja musiikkiin liittyen, koska harrastusta on kuitenkin vielä. Ja eikä viikonloppukeikat yhtään koulua haittaa millään tavalla. Hei, toivotaan hirveästi onnea ja paljon menestystä teille teidän uudelle ja ensimmäisellä albumilla ja toivotaan, että näitä tulee sitten jatkossa myös lisää. Kiitos Alitajunta. Me lähdetään nyt katsoa sitä helmikuun taltiointia. No niin, nyt on sitten tiukat paikat kädet hikoon.